Joukkojen siirtyessä ennalta valmisteltuihin puolustusasemiin osa yhä taistelee ja viivyttää vihollisen etenemistä. Tuossa viivytystaistelussa onkin jo saavutettu voittoja ja samalla viholliselle on aiheutettu suuria tappioita. Aivan ilman vastuksia ei poikammekaan ole selvinneet. Mutta hyvin on huolto toiminut. Eräs merkittävä tekijä tällaisessa taistelussa on tykistö, erityisesti sen raskas osa. Seuraamme nyt erään raskaan patteristomme toimintaa sen asettuessa tilapäisiin asemiin. Ensimmäisen siirtymätaipaleensa päätteeksi patteristo saapui jo aiemmin käytetylle tuliasema-alueelle. Patteristo-upseerin johdolla tehdään tässä yleistä tuliasematiedustelua. Seuraavaksi patterin oma asema ja mittausryhmä saapuu heille määrätylle asema-alueelle ja he aloittavat lopullisten tuliasemien tiedustelun ja valmistelun. Tässä yhteydessä määritetään peruspisteen koordinaatit ja kiinnityspisteet. Osan kenttälinnoitetuista vanhoista asemista on ryssä tuhonnut. Patteriston oikealla jaoksella onkin käytettävissään vain yksi kenttälinnoitettu asema. Toinen tykki joudutaan sijoittamaan liikuntasotamalliseen asemaan. Tykin tuliasemaa valmistellaan. Rakennetaan tykkimatto. Ja kaivetaan kannuskuoppaa. Patteristo-upseeri viesti ja mittausupseereineen saapuvat alueille. Patteristolle pystytetään komentotelttaa. Välittömästi he pystyttävät radioaseman ja asemakeskuksen sekä patteristotason laskentaa varten. Patterin tulenjohtue saapuu patterin komentopaikalle. Iän ryhmä valmistelee lähtöä kilometrien matkalle kohti etulinjan tulenjohtopaikkaa. Samalla tuliasema-alueelle saapuukin jo oikean jaoksen ensimmäinen tykki. Tulenjohtueesta ensimmäisenä kulkee tiedustelija, sitten tulenjohtaja sekä etäisyys- ja suunnanmittausmies. Seuraavaksi kulkee radioryhmä. Pian käy lavetin äärellä kuhina. Tykin varusteet ja granaatit kannetaan asemiin, samalla kun tykkiä ja telatraktorilla vedetään kohti asemaa. Viimeisimpänä tulenjohtueesta matkaan lähtee puhelinryhmä.
Samalla rakentaen puhelinlinjaa komentopaikan ja tulenjohdon välille. Tykkiä ajetaan asemaan ja se ohjataan tarkalleen oikeaan paikkaan ja suuntaan. Sitten tykki irrotetaan ja välittömästi se puretaan kuljetusvarustuksestaan. Pulen johtuen edetessä yksinäisellä taipaleellaan saapuu toinenkin tykki asema-alueelle. Opas on tulokkaita vastassa. Antaen kuljettajalle tarvittavat ajo-ohjeet. Kenttälinnoitetun aseman ympärille isketään seipäät ja aseman päälle vedetään naamia verkkoon. Granaatit ja ruutipöstöt kannetaan kiireesti ammuskontulle. Nyt on tulenjohtaja saavuttanut määränpäinsä ja tulenjohtaja ilmoittautuu jalkaväelle. Myös puhelinryhmä on saapunut paikalle. Tässä radioryhmä valmistelee omaa asemaansa. Antennilanka on saatava korkealle. Telatraktorin kuljettajalle tarkalleen sen reitin, jota pitkin tykki vedetään asemaansa. Tykki on saatava asemaan yhdellä yrityksellä. Kun pyörästopparit ovat paikallaan, nostetaan tykki alas. Samalla aletaan tykkiä kiireen ilkkaan saattamaan ampumakuntoon. Kiertokaukoputki asetetaan paikalleen. Tykkien saadessa suuntauslukemat vievät lapajot tykkien kiinnityspiste-laatat käskettyihin kohtiin. Ja pian ovat tykit ampumavalmiita. Ja kreivin aikaan. Tulenjohto on havainnut vihollisen lähestyvän jalkaväen asemia. Mitattuvan etäisyyden ja suunnan annetaan eteenpäin tulikomento. Komento etenee tulenjohtokeskuksen kautta patteriston komentoteltalle, josta
patteristo-upseeri puolestaan välittää komendon patteriupseerille. Patteriupseeri ja laskijat määrittävät tarkat ampuma-arvot tasolla laskien. Ja pian patteriupseeri antaa ohjeet tykin suunnasta, korosta ja granaattien herkkyydestä. Sitten alkaakin tykeillä totinen toimi. Vapaa, ammus! Yhteislaukaus. Huomio. Sota. Tulenjohto havaitsee korjauksen tarvetta ja antaa uuden komendon. Perussuunnasta pois. 4, 0. Korotus 3, 1, 0. Vapaa. Ja taas haukkua iloisen koiran. Ryssien granaatti katkaisee puhelinlinjan ja linjojen hiljetessä on tulenjohdon siirrettävä käyttämään sähkötystä. Kokeneesti sähköttää radiomies tulikomendon patterista komentopaikalle. Lisää vain rautaa ilmaan. Ja vielä uusitaan komento. Tykit ovat nyt kohdallaan. Vastapuoli hiljenee tyystin. Ja tälläkin kertaa Suomen puolustus pitää. Myöhemmin tuo Ratsu lähetti viestin, jossa patteristo käsketään jälleen liikkeelle. Kohti uutta asemapaikkaa. Kokemuksen tuomalla varmuudella saattavat miehet tykkinsä kuljetuskuntoon. Ja ovat hetkessä valmiita matkaan. Onkin todettava, että raskas pykistö muodostaa osaltaan sen selkärangan, jonka varassa Suomen puolustus nyt lepää. Ja sellaisena se kyllä